Huhtalo Ulla tulee tosiaan Saimaan ammattikorkeakoulusta, on siellä sosionomikoulutuksen lehtorina ja aloitellaan jo tässä vähän kun Marjukka etsii slaideja. On tosi iloinen, että saa olla täällä mukana ja tosi iloinen, että on saanut olla mukana tässä LAPE-työskentelyssä ja nyt huomaankin, että diat näkyy tuolta, että minun pitää siirtyä tänne toiseen nurkkaan seisomaan. Että on tosi kiva olla mukana tässä työssä sillä tavalla juuri se, että se tieto ja asiat, mistä puhutaan, niin siirtyisi samanaikaisesti myös sinne opetukseen ja siellä puhuttaviksi asioiksi. Että tavallaan pysytään kehityksessä mukana eikä laahata perässä. Ja vissiin tämä nuolesta menee alaspäin. Oli kiva huomata tuossa, kun Paula puhui äsken ja nyt, niin ainakin otsikon tasolla ollaan samassa hengessä ja ajatuksissa, että samat asiat on vedetty tänne diasarjan otsikoihin, että henki on yhteinen ainakin tässä kohtaa vielä. Katsotaan miten jatkossa. Ja opetuksen näkökulmasta, kun lähdin miettimään, kun tutustuin tähän mallinnukseen, että mitä kannattaisi ottaa puheeksi, mistä asioista pohtia ja miettiä, niin ensimmäisenä lähti ajatus siitä, että täytyy varmaan vähän avata sitä ammatillista osaamista ja koulutuksen suhdetta tällä hetkellä, että missä mennään sillä saralla. Ja toinen asia, joka kiinnitti siinä huomioon, oli tämä monialainen yhteistyö. Mitä se kaikkea tarkoittaa, paitsi sitä, että työtä tehdään tiimeissä, jossa ammattilaisia on eri aloilta. No sitten kaappasin kuvan sieltä mallinnuksesta. Onneksi ei tullut sama kuva, mitä jo nähtiin, mutta tässä on vähän koottu niitä asioita, mitä siltä ammattilaiselta, onko se sitten edellytetään, vaaditaan, mikä auttaa sen työn tekemisessä, mitkä takais, että se toimijuus, turvallisuus ja myönteinen kuva siellä laitoksessa lähtisi rakentumaan. Ja jatkossa nyt sitten katsotaan vähän sitä, että miten me siellä koulutuksessa yritetään vastata tähän haasteeseen, miten ehkä näihin tavoitteisiin voisi päästä. Ja koulutuksessa tuohon on kuvannut sitä, että ammattikorkeakoulut on määritellyt tämmöiset kompetenssit, joiden perusteella sosionomikoulutusta rakennetaan. Ja ne kompetenssit lähtee sieltä eettisestä osaamisesta, tulee sieltä asiakastyön kautta johtamiseen ja yrittäjyyteen. Ja nämä kompetenssithan niin kuin kuvaa sitä osaamista, mitä opiskelijalle kertyy tämän opiskelun aikana. Ja tuossa toisella puolella on sitten nämä sosionomitutkinnon oppimisprosessikuvaus sieltä opetussuunnitelmasta, joka on tämmöinen osaamisperusteinen. Eli silloin ensimmäisenä vuonna sosionomiopiskelijat perehtyy aiheeseen, sitten tulee kuvaan näitä menetelmiä, erilaisia viitekehyksiä, ajatuksia, ismejä. Ja kolmantena vuonna tätä kaikkea lähdetään syventämään, vahvistamaan sitä omaa osaamista. Ja viimeisenä lukuvuonna opiskelijat sitten enemmän tekee tutkimusta ja erilaisia kehittämistehtäviä. Ja sitten jos miettii noita kompetensseja, niin yhden sieltä, kun niitä oli 5, niin tämän asiakastyön osaamisen kompetenssia vähän enemmän teille vilautan tässä. Ja se sisältää sitä tutustumista paitsi omaan minäkäsitykseen, ihmiskäsitykseen, arvoihin. Siirrytään sinne vuorovaikutuksen ja osallisuuden tukemiseen ja vahvistamiseen. Ja nämä kompetenssit ja tiedot, taidot leikkaa läpi koko sen sosionomikoulutuksen. Kaikki ne oppimissisällöt tai asiat, niin tämä vuorovaikutuksen, osallisuuden vahvistaminen, arjen tukeminen eri asiakasryhmillä, katse voimavarojen ongelmien sijaan, tarkastelua, siis niiden voimavarojen tarkastelua ja opetellaan niitä sosiaaliohjauksen erilaisia taitoja kulloisenkin asiakasryhmän asiakkaiden arjen tukemiseksi. Huomio on niissä läheisissä ihmisissä, ratkaisukeskeisyydessä, yhteisöllisyydessä, sosiaalipedagogisessa viitekehyksessä ja muuta. Eli siinä on tavallaan niitä asioita, joita se opetussuunnitelma sisältää. Tässä on sitten muutama kuvakaappaus ihan tämän maaliskuun erilaisista
toinen on Karjalaisen lehdestä ja sitten on varhaiskasvatuksen tietopalvelun koulutusesitteestä. Ajatus siitä, että tätä samansuuntaista osaamista metsästetään niin varhaiskasvatuksessa kuin siellä ikäihmisten kanssa tehtävässä työssä. Eli tässä varhaiskasvatuksen tietopalvelun koulutusesitteessä on tämä sama slogan, olisipa minut huomioitu lapsena, jolla on ongelmia, eikä lapsena, joka on ongelma. Eli ajatus siitä, että päiväkodeissa, isoissa ryhmissä on koko ajan lapsia, jotka tarvitsevat erityistä huomiota ja täytyy rakentaa heihin erilaista suhdetta niin, että pystytään tukemaan juuri sitä lasta ja sen lapsen vanhemmuutta. Samalla on toi Karjalaisen Tuula Kukkosen, joka on Karelia AMKin lehtoreita, niin kolumni siitä, että mitä työ ikäihmisten parissa tällä hetkellä vaatii. Ja hän nostaa sieltä kivasti tämmöisen 3 K:n säännön. Joskus aikaisemmin on kuultu sitä, että mikä on vanhempien K-säännöt, että kannusta ja kustanna ja kuljeta. Niin tässä ikäihmisten parissa työtä tekevien 3 K:n sääntö on kysy, kuuntele ja käsitä. Eli se sama asia, hän peräänkuuluttaa sitä, että meidän täytyy rakentaa suhde siihen meidän työn kohteena olevaan asiakkaaseen, kuunnella, mitä hän meille kertoo ja yrittää ymmärtää, mikä se viesti siellä on. Samaten tuossa Tuula peräänkuuluttaa monialaista yhteistyötä myös sinne ikäihmisten pariin enemmän ja laajemmin, että se erilaisten ammattilaisten osaamisen jakamista. Et samojen ongelmien tai asioiden äärellä ollaan, oli se asiakasryhmä tai se palvelu, mitä tarjotaan, niin kenelle tahansa. Ja sitten jos lähtee kokoamaan sitä, että mitä meidän sosionomien osaaminen sitten näiden kompetenssien ja opetussuunnitelmien kautta on, niin siellä on vahvaa vuorovaikutus- ja kohtaamisosaamista, arviointiosaamista, sosiaaliohjausta, palvelujärjestelmäosaamista ja menetelmiä. Paljon erilaisia menetelmiä. Sitten jos kurkkaa vähän sitä, että mitä esimerkiksi tämän menetelmien kohdalla ajatellaan, niin ei riitä se, että meillä on se menetelmä, opetetaan ja näytetään, miten se menetelmä toimii, vaan tarvitaan myös paitsi niitä yleisiä työelämävalmiuksia, niin myös sitä ammatillista osaamista, niitä vuorovaikutustaitoja ja kykyä olla vuorovaikutuksessa sitten erilaisten ihmisten kanssa. Että pelkkä menetelmien esittely ja opettelu ei riitä, ja tällä polulla yritetään pyrkiä siihen, että myös se taito käyttää sitä menetelmää erilaisten ihmisten kanssa olisi. No sitten vielä toisena asiana, mitä sieltä nousi, niin oli tämä monialainen yhteistyö. Ja tänä päivänähän se työelämä vaatii sitä, että paitsi että me tehdään työtä tiimeissä, jossa on erilaisia ammattilaisia, erilaisen koulutuksen saaneita ihmisiä. Me kuulutaan erilaisiin työryhmiin, kehittämisryhmiin, kokouksiin, jossa on erilaisia ammattilaisia ja sitä omaa osaamistaan pitää niissä pystyä tuomaan esille. Mutta yhtä tärkeää on se, että me tehtäisiin monialaista yhteistyötä, kun me suunnitellaan, hahmotellaan, mietitään niitä uusia työmalleja, mallinnuksia, työtapoja. Ja silloin kun me varmistetaan se, että esimerkiksi koulutuksen ja työelämän yhteistyö näitä uusia työtapoja ja muita miettiessä onnistuisi, niin silloin me varmistetaan se, että se koulutus ei laaha perässä. Että tavallaan se tieto, mitä siellä koko ajan niin kuin tuotetaan, niin saataisiin siirrettyä sinne tuleville ammattilaisille ja heidän käyttöön. Ettei se täydennyskoulutus ala heti, kun se ammattilainen sinne työpaikalle uuteen työhön tulee. Ja silloin me pystyttäisiin myös kehittämään niitä täydennyskoulutuksia pienemmällä työmäärällä juuri siihen tarpeeseen, mitä työelämä kulloinkin vaatii ja mihin ollaan menossa. Kiitos. Tässä lyhyesti se, mitä mulla oli sanottava. Kiitos Ulla tästä
osaamisen näkökulmasta.